Tänään mä lähden kalastamaan haukea ja ollaan taas yhdellä paikalla, missä on käynyt muutaman kerran aikaisemmin ja kerran on videonkin täältä tehnyt. Tänään on kova tuuli, noin 80 metriä sekunnissa, mutta se puhaltelee tästä takaa, niin silloin se ei meillä vaikuta tuohon lahelle niin paljon, eli voidaan rannasta kalastella. Ja haavia ei oo, mutta tossa on työkalut, millä me pärjätään, eli kidan avaaja. Tuolla saadaan vähän alaleuvoista piettyä haukea ja tuolla saadaan sitten koukku irti. Tässä kahlaamalla kun liikutaan, niin haavi vähän hankala yhdistelmä. Tossa on iso minnouspuuni, ruohikko. Siinä on yksi omatekoinen lippa. Siinä on taas mepsiä. Aina pitää muutama lippa olla mukana. Tossa on sitten spinnerpaitti. Tämäkin tulee ruohikosta läpi. Siinä on omatekoinen lippa. Tossa on tommoista hitaampaa syyshaukejärkkiä. Kiva nopeapotkunen kesäjärkki. Siinä on pitkää liukua. Tuossa on vähän isompaa hahmoa, tommonen. Ei oo kovin nopea uitettava, mutta semmonen iso liike, rauhallinen uitto, iso hahmo. Sitten perus siekki. Siinä on Westini, Schwarzonckeri, MC Mio ilman pyrstöä. Kaikkia näitä voidaan tuunata hyvin yksinkertaisesti. Mulla on mukana täällä pyrstöjä. Eli tämmöisiä omatekoisia sirppipyrstöjä. Näillä saadaan parikymmentä senttiä lisää pituutta uistimelle, eli saa semmonen iso hahmo tehtyä. Ja jos laitetaan esimerkiksi tämän jerkin perään tämä häntä, siitä tulee niin pitkä paketti, että varmaan kelpaa isommallekin hauelle. Heittäminenhän on aina hankalempaa tämmöisellä. Onnistuu kyllä, mutta kovin pitkiä heittoja ei ainakaan vastatuuleen kannata yrittää. Se tulee äkkiä silmille, kun siinä on niin paljon pinta-alaa, mihin tuuli voi tarttua. Jos tuntuu siltä, että saa olla isompaa viehettä, niin me voidaan lisätä nuita siiman päähän ja muuten sitten kalastellaan jerkeillä pääasiassa. Siinä on tommoista avovettä välillä ja sitten on tommoista heinikkoa, niin pitää pikkusen vaihella systeemiä. Kahlaamalla kalastaessa mä oon monesti tykännyt kantaa mukana tämmöistä laukkua. Tässä tämä olkahihna on niin pitkä, että se on helppo säätää, jos kahlataan syvemmälle. Sä pystyt nostaa sen lähemmäs veenpintaa ja silloin se ei kastu. Ainakaan tämä Rapalan vanha laukku ei ole veenpitävä, eli se kyllä menee vesi läpi, jos se pohja pääsee kastumaan sieltä. Ja uistimet mulla on täällä isoilla puolella ja mä pistän nuo perustyökalut siihen päälle. Ne saa kätevästi otettua sieltä silloin kun niitä tarvii. Ja sitten tuolla on kamerajuttuja tolla puolen. Tietenkin akut mulla kulkee täällä taskussa, että ei varmasti pääse kastuu. Tuolla on punnitus- ja mittausvälineet. Ja siinä kulkee kaikki mukana nätisti ja pystyy laittaa eri laatikoihin ja rasioihin. Silloin tommonen on kätevä ja en tiedä, mä oon tuossa pitänyt. Minä syön pikku välipalan tässä ja sitten lähdetään kalastamaan. Täältä on korkeallakin vielä. Mä oon saanut kaloja täältä ja se on aina pitää vaan kokeilla. Sillä tavalla sitä yleisöstä kalaakin tulee. Veneellähän olisi aina helpompi kulkia, mutta nyt näytti tuuleen suunnat siltä, että tänne ei venettä kannata ottaa, joten mennään sitten tällä tavalla. Miksei pysy kiinni? Löi ohi. Kolme kertaa hauki on käynyt tönäsemässä tää viehettä, eli tämä on väärä viehe, mutta kontakteja on silti tullut. Ja kaikki hauet on ollut vielä eri kohdassa. Yksi ihan lähellä, yksi kaukana ja yksi tuolla toisella sivulla. Pistää tommonen omatekoinen lippa, missä on kunnon efekti. Jos tämä ei toimi, niin sitten laitetaan sirppipyrstö ja kaikkein suurin jerkki, mikä mulla täällä on. Ei mitään vaikutusta. Siihen tuli heinää ton verran ja sitten hauki löi kiinni, eli olisiko se merkki siitä, että isompaa kiitos. Pistetään isompaa. Laitetaan nyt niin isoa niille, mitä löytyy. Siinä on kokonaismittaa noin 45 senttiä.
oikein hitaasti uitetaan, niin varmasti ehtivät lyödä kiinni. Kato, taas kävi vaan tökkäämässä. Ja just ennen rantaa. Miksi ne ei ota? Mä tiedän. Ne ottaa aina, käy lyömässä siinä kohtaa, kun mä jätän paikalleen tämän. Vaihdan tilalle kelluvan jerkin ja pian 10 sekuntia paikallaan, enkä tee mitään. Katsotaan, ottaako ne sitten. No nyt! Ei tämä nyt ihan niin iso ole, mitä se on käynyt siinä. Heppaa. Se oli varmasti isompia ne muut hauet. Perässä tulee hauki vaan, ei ota kiinni. Näkyy pyörtet tossa. Tökkimöitä ja seurioita on. Tuolla kävi äsken haukiko heiti siihen. Joku saattaisi sanoa, että kyllä hauenkalastus on helppoa, mutta ei tämä näin vaikeaa koskaan ollut. Väitän, että yksi merkitsevä tekijä on tuo. Tuossa on suuri syyllinen siihen, miksi hauki ei ole syönnillä. Mutta sehän ei tarkoita sitä, että mä en lähtisi kalalle. Kato, sieltä löi. Oho. Sieltä löi hauki. Selkeästi isompi kala kuin nuo mitä tossa on ollut. Ja en mene yhtään sanomaan minkä kokoinen tämä on, mutta varmasti yli kilonen. Hei, älä tee reikää mun kahaluhousuihin. Mennäänpä tuonne rauhallisemmille vesille. Todella hankalan kalastussession jälkeen nappasin yksi kala. Tää on joku 3,5–4 kiloa ehkä. Sehän hyppäs nätisti. Mä oisin vienyt ruokakallaa tuosta kotiin, mutta nähtävästi meidän pitää yrittää saada toinen. Otan nyt uudestaan. Kävi lyömässä vaan ei pysynyt taaskaan. Ei taaskaan pysynyt. Mun on pakko kokeilla heittää mepsillä tässä. Sitten jos sillä ei saa kalaa, niin sitten vaihdetaan paikkaa. Tai aletaan heittää tuonne päin. Ei mepsi etes ota kunnolla. Nyt on melko nirsoja haukia. Miten se voi näin pieneen uistimeeseen lyödä niinku silleen vähän? No niin. Oho. Oho. Jaa. Nyt mennään. On paksu kala. On paksu kala. Kato. Kato sitä. Ja mepsillä. Tässä tulee mieleen, että miksi mä en ottanut haavia ollenkaan. Miten mä saan rantaan tämän? Haluan kyllä punnita. Mulla on onneksi tuo punnituspussi tuolla. Nyt mennään.
En oo näin paksua haukea ennen nähnytkään. Tiedättekö mitä? Ei oo näin paksua haukea ennen nähnytkään. 110. Ei oo haavia on mukana, mutta se menee tälläkin. Ei oo pitkä, mutta on se liha. Tää on isopäinen kaveri. Ja koskaan en oo näin lihavaa haukea nähnyt. Siinä meni taas ennätys uusiksi ja samalla uistimella, mepsillä. Itse se nyt taisi olla pykälää suurempi, mutta sama väri. Siinä on syystankkaus hauvella menossa. Meinas olla vähän ongelmia tää ylösotossa, mutta kylläpä se tuli sieltä sitten. Päästäänpä se uintiin. Heippa! Sinne se meni. Tossa on ottiviehe. Vitoskoon mepsi Aglia. Saman värinen. Täysin samanlainen uistin, mutta pykälää pienempi oli minun aikaisemman haukiennätyksen ottiviehe. Eli se oli neloskoon tämmönen. Ja tässä on vitonen. Vaihtoin uudet koukut tähän lähtiessä ja ihan hyvinhän se nyt toimi sitten. On ainakin terävät koukut. Mut jatketaan kalastusta. Mä ehkä pidän pienen breikin tähän väliin ja sitten jatketaan. Mä olin tuohon heittänyt, niin kuin videolta näitte, vaikka mitä ja vaikka kuinka monta kertaa ja yli tunnin kalastanut. Ja mulla oli semmonen ajatus, että eikö tässä ole sitten isompaa haukia tässä kohdalla. Että onko ne kaikki näin pieniä. Ja sitten kuitenkin laitoin tämän. Ehkä se sitten aina ei tarvi ollakaan iso. Paljon haukikalastuspiireissä on periaate, että go big or go home. Eli ota isot uistimet tai mene kotiin. Eli hyvin moni suurhaukimies niin sanotusti ei käytä tämmösiä. Koska oletus on se, että iso hauki ei ota pieneen vieheeseen. No, tällä kertaa oli ehkä semmonen tilanne, että hauki oli niin paljon syönyt, että se ei halunnutkaan ottaa mihinkään isompaan. Niin sitten tämmönen pikku hiukopala oli hyvä. Kyllähän sitä itekin vaikka söis buffetti lounaan töissä päivällä ja olisi ihan täynnä, niin kyllä sitä vähän iltapäivällä siinä sitten kahvin kanssa, niin saattaa pikkusen ottaa pullaa, niin miksi se ei kalalla olisi sitten sama asia? Mietipä sitä. Mutta kukin tyylillään. Totta kai, niinhän se menee. Minä kalastan näillä. Aina välillä. On mulla niitä isojakin uistimia tuolla. On nekin toiminut. Onko sillä kala? Eikö mulla ole jarru löysällä? Minä kelasin koko ajan, mutta mulla oli jarru niin löysällä. Se ei rutisi, että sä kelassa tuo räikkä, se on rikki mennyt jotenkin. Mä haluaisin semmosen 2-3 kilo hauen, niin mä voisin ottaa sen ruokakalaksi. Meillä on kala. Voisiko tämä olla ruokakala? Kaliberia. Onko vähän reilun kokoinen? Tässä on oikein hyvä ruokakala. Tämä on oikein hyvä. Tietenkin sehän saattaa, että se menee karkuun vielä, mutta tosta kiinni ja rantaan. Kiitos. Se on siinä. Nyt eikö siellä on verestetty tämä, niin se valluu aivan tyhjäksi, niin siinä on täydellinen verestys. Tähän on kohta kahaluppo, jos on varaa. Tässä ei kala enää syö. Meni syöntiikkuna kiinni.
On katse sen verran jo verestynyt siinä, että se voisi fileerata. Syksyllä hauenkalastus saattaa olla tosi tehokasta hetkittäin. Hauki tankkaa syksyllä kovasti ruokaa ja tuosta yhdestä paikasta tuli kaikki kalat. Tuolta aikaisemmin kauempaa, mistä tuli aluksi, niin sieltä lähti yksi kala sitä rannasta. En mä oikein muualta löytänyt kalaa kuin tuosta yhdestä paikasta. Mielenkiintoinen reissu. Olisiko mä nyt 4-5 tuntia ollut kalastamassa tuossa ja se on rankkaa kalastella rannasta kahalaamalla ja siinä tulee käveltyä paljon ja sitten tämmöistä pehmeää pohjaa. Mutta haukiennätys tuli ja se on pääasia. Taaskaan ei jääty kauas 10 kilosta. Ja kyllä se pikkuhiljaa sieltä hiipii. Joku päivä vielä. Mielenkiintoinen tämä homma, että miten täältä tulee sitten kalaa, mutta ihan siinä Oulussa ei mitenkään. Onhan siinä tietenkin kovempi kalastuspaine ja tämmöisiä juttuja on, mikä varmasti vaikuttaa. Mutta tämäkin paikka on semmonen, että ei tässä vissiin hirveänä ole kalastajia. Kuulemma. Aika rauhallinen paikka on. Ja tuo alue on kuitenkin noin pieni tuossa ja täällä on vastaavanlaisia paikkoja on niin paljon, että osuppa siitä siihen oikeaan lahteen sitten. En tiedä, jos kävisi niissä muissa kokeille, niin olisiko siellä samanlaista. Se pitäisi käydä joskus testailla. Mutta minä lähden autolle. Palataan asiaan seuraavassa videossa ensi kerralla kalastuksen merkeissä. Mitenkä muuten. Kiitoksia videon katsomisesta ja moi moi!